Ole hyvä. Sitten leipäni. Vissiinkin. Ylemmä 8, Mikko Korhonen. Kolmas suosikoisen jatkoon juoksulöönä Mikko Korhonen ja tuona Roku Korhonen. 3-0. Ja Kumura jälleen väliin. Jaurava kiitää 4-0. Silloin Mikko Korhonen viimeisen päälle kurkusteli mies, ei siitä pääse minnekään. Ja sitten kun vielä pystyy taiteilemaan, niin antapa vielä kerran raikuvan tabloille. Sillä on Mikko Korhonen semmoista liikusta, että voi sautaa. Ja ykköselle kerran sanon. Tämä ottelu tavoiteltu kyllä voittaa sen. 2-0 marssii loppuotteluun.